Okay, now it's time for Tracey, and she's leading us to some worship songs, but I say first what these words are in Finnish. Tracey johdattaa meitä nyt tässä niin kuin ylistykseen, mutta sano tässä, mitä nämä suurin piirtein nämä on suomeksi nämä sanat. Kuinka moni teistä muuten ymmärtää englantia? Melkein kaikki. All right. So many understand English. Yeah. Tiedoksi kaikille myöhemmin tulleille, että tässä nyt kävi niin, että muutama päivä sitten tänne lupautunut tulkki ilmoitti, että hän ei pääsekään. Ja sen takia meillä on nyt vähän tämmöinen erikoinen tilanne, että mä puhun sekä englantia että suomea ja yritän sitten jotenkuten heitäkin tulkata. Saa nähdä, miten se onnistuu. En mä mikään varsinainen tulkki ole. Mutta jos en mä jotain osaa, niin auttakaa. Sopiiko nää? Ootko sä hyvä englannin? Jos siitä ei tule mitään, niin mä voin tulkata. Mä oon tulkannut aika paljon. Ihan totta. Saat heti homma. Ei mene. We got an interpreter. Praise God. Yes. All right. Esittele tulkki. Kuka sä muuten oot? Kerro. Eli mä oon Tiiro Kimmo tuolta Lahdesta. Ja Älä pakko, se on Tracey. Hän voi tulla tuohon toiseen. Tracey ei saa laittaa. Menekö tuohon isompaan? Niin hän on tässä. Where's that over here? Yeah. Yes, thank you. So there are 3 songs we're going to do. Eli on kolme laulua. Start there and then it's... Ja aloitetaan tästä Asher Hajaa Vehojel Vehjavo. It's Hebrew. Elikkä joka on, joka oli ja joka tuleva on. Amen. Yes, say the words and then... Joka oli, joka on ja joka tuleva on. Minun pelastajani on tullut, antoi minulle elämän ja minä tiedän, hän tulee takaisin ja vie minut kotiin. Ja kuoro-osa, tai siis kerto on, me tiedämme, että hän tulee takaisin, me tiedämme, että hän tulee takaisin. Ja hän tulee takaisin, hän tulee takaisin. Sing or play? Sing? Alright, next one. Ja tämä on, että hyvin pian me saamme nähdä kuninkaan. Hyvin pian me saamme nähdä kuninkaan. Halleluja, halleluja, me saamme nähdä kuninkaan. Ei enää itkua tee siellä, me näemme kuninkaan. Ei ole enää itkua siellä, me näemme kuninkaan. Ja nämä toistuu niin kuin. Sitten on vielä kolmas laulu. Ja kolmas laulu on Hei Herra, Herra, hei Herra. Sinä tiedät, mitä me tiedämme. Kun sinä tiedät, mitä me tarvitsemme. Ja sitten kertoo on Jeesus, sinä olet yksi ja aseta minun sydämeni tuleen. Jeesus, sinä olet yksi ja sinä asetit minun sydämeni tuleen. Hyvä, kiitos. Nyt hän vetää sitten englanniksi, että kiitos tästä, mutta sitten kun hän puhuu, niin sitten taas sulle on hommia. Sä voit istua vaikka lähemmäksi sitä mihin haluat. Eli nyt on tarkoitus se, että tiedätte sisällön kaikki, niin nyt vedetään sitten nämä 3 laulua englanniksi. Shehaya ihove iyavo
was and is to come. My Savior came, gave his life for me, and I know he's coming back to take me home. Tulkaa mukaan sen mukaan, kun haluatte ja osaatte tulla mukaan, niin tää ei ole yksi laulu, vaan me voidaan olla yhdessä mukana. Gave his life for me, and I know he's coming back to take me home. We know he's coming again. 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 He's coming again. He's coming again. Shahaya, ihove, iyavo, was and is to come. My Savior came, gave his life for me, and I know he's coming back to take me home. Sing that again. Shahaya, ihave, iyavo, was and is to come. My Savior came, gave his life for me, and I know he's coming back to bring me home. We know he's coming again. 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 He's coming again. Yes, you're coming again. We'll keep singing till he comes again, and then we'll sing some more. We'll keep on singing till you come again, until we reach those golden shores. We'll keep on singing till you come again, Jesus, and then we'll sing some more. We'll keep on singing till he comes again, and then we'll sing forevermore. Yes, we know he's coming again. We know he's coming again. Yes, we know he's coming again. We know he's coming again. You're coming again. You're coming again. You're coming again. Jesus, you're coming again. Yes. Amen. Soon and very soon, we are going to see the King. Woo! Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we're going to see the King. No more crying there. No more crying there. We are going to see the King. No more crying there. We are going to see the King. No more crying there. We are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we're going to see the King. They'll be laughing there. They'll be laughing there. We are going to see the King.
be laughing there. We are going to see the King. We'll be laughing there. We are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. We're going to see the King. Hey Lord. Hey Lord. Yeah. Oh Lord. Oh Lord. Hey Lord. Hey Lord. You know what we need. You know what we need. Yeah. Hey Lord. Hey Lord. Oh Lord. Oh Lord. Hey Lord. Hey Lord. You know what we need. La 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 la. Hey Lord. Hey Lord. Hey Lord. Oh Lord. Oh Lord. Hey Lord. Hey Lord. You know what we need. Hey Lord. Hey Lord. Oh Lord. Oh Lord. Hey Lord. Hey Lord. You know what we need. Oh la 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 Jesus, Jesus, you're the one. you're the one. Please set my heart Set my heart on fire. on fire. Jesus, Jesus, you're the one. you're the one. Please set my heart Please set my heart on fire. on fire. La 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 la. Lord Jesus, Jesus, you're the one. you're the one. You've set this heart Set this heart on fire. on fire. Jesus, Jesus, you're the one. you're the one. You've set this heart Set this heart on fire. on fire. Oh Jesus, Jesus, you're the one. you're the one. You set this heart Set this heart on fire. on fire. Jesus, Jesus, you're the one. you're the one. You set this heart Set this heart on fire. La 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 la. Amen. All right. Thank you, Lord. Pass over to you, Theo. Thank you, Tracey, and thank you, Jesus. And now it's Theo's turn. Nyt olisi Theo Elseyn vuoro. Minä olen todella kiinnostunut, mitä hän sanoo. I'm very interested in listening what you have to say, because I know it's a message from the Lord. Koska tiedän, että se on sanoma Herralta. For whom? Kenelle? Suomelle ja suomalaisille. For Finland and for Finnish people. Kerroin täällä aikaisemmin omassa puheenvuorossani lyhyesti, että hän ja rukousryhmä Manchesterin lähellä Congletonissa on 2 vuotta saanut sydämelleen rukoilla Suomen puolesta ja siunata Suomea. Se on niinku mission tai tämmöinen tehtävä ylhäältä, että he britteinä on saanut niinku Suomen sydämelleen. Se on iso juttu.
and thought about this mission you have got Finland. God has put Finland on your heart and pray for Finland and bless Finland and so. Yeah, I'm eager to hear what you have to say. So you're welcome. And our interpreter. Good morning and greetings in Jesus' name. All right, and a very special thanks to my interpreter here, who we had a brief discussion just before we started. Tervetuloa kaikkia, hyvää huomenta. Ja mä oon kiitollinen tälle tulkille ja meillä oli hyvin lyhyt keskustelu tässä ennen kuin aloitettiin. And my brother here said, when I asked him more or less what brought him here, ja kun mä kysyin mun veljeltä, että mikä hänet toi tänne, he told me that the Lord told him he had to come here. He was led to be here. Hän sanoi, että Herra sanoi, että sun pitää olla täällä. Yeah, amen. And all the time, we were praying for a translator because we were down on translators for today. And this man heard the Lord. Ja me oltiin rukoiltu tulkkia ja ilmeisesti tämä mies oli sitten kuullut Herralta. Amen. But what has surprised me more Mutta se mikä mua hämmästytti enemmän, is as I'm getting around to speak to you all individually, ja kun mä oon alkanut puhua teidän kanssanne niin kuin yksityisesti, that many of you have come some distance, some of you are more local, niin monet on tullut jopa kaukaa ja monet on sitten ihan paikallisia. but all of you are saying the same thing to me Mutta kaikki te sanotte samaa asiaa minulle. about the Lord drawing you here today. Siitä, että kuinka se oli Herra, joka veti teidät tänne tänään. So I thank you for coming. Ja mä kiitän teitä siitä, että te tulitte. You see, for me, it's been the answer of prayer. Koska minulle se on niin kuin rukousvastaus. I just want to give you some idea. From Christmas time to the beginning of the new year, Ja up mä until haluan this point, antaa vähän siitä niin kuin ajatusta siitä, että joulun ajasta uuteen vuoteen ja aina tähän aikaan asti 8 full months, 8 kokonaista kuukautta. I have prayed every week. I have prayed every week Joka viikko olen rukoillut for every one of you here today, not knowing who you would be, but the Lord gave me that command that I should pray every week for every person that should be here today. jokaisen teidän puolesta, jotka olette täällä tänään, koska Herra antoi mulle erityisen tehtävän rukoilla jokaisen ihmisen puolesta. Mä en tiedä, ketä te olisitte, jotka tänään tulisitte, mutta Herra antoi mulle erityisen tehtävän rukoilla teidän jokaisen puolesta. So thank you all for obedience and hearing the Master's voice. Kiitos siitä, että olette olleet kuuliaisia Herran äänelle. Now, I can leave a whole chunk out of what I might have said because Jouko just said it so well right at the very beginning. He made a perfect introduction for both myself and Tracey. So thank you, Jouko, for that. Ja mä voin jättää paljon pois, koska Jouko piti niin hyvän esittelyn minusta ja Traceystä. So I can get straight into things now. Niin mä voin mennä suoraan asiaan. I've got 3 main topics to share with you today. Mulla on niin 3 tällaista pääkohtaa kerrottavana teille. And they are as follows. Looking at the identity of Finland. Ja ne on seuraavat, eli katsotaan niin kuin Suomen identiteettiä. From ancient Bible history. Ihan kaikki, tai vanhasta Raamatun historiasta. To more recent history, say in the last 100 years. Tähän niin kuin nykyisempään historiaan noin 100 vuotta taaksepäin.
And of course that's really appropriate at this time as we fast approach December the 6th, the 100 years of centennial commemoration of the independence of Finland. Ja se on erittäin niin kuin ajankohtaista nyt, kun me ollaan lähestymässä sitä, että Suomi on 100 vuotta ollut itsenäinen maa. Also, I'll hope to add on what Jouko's already shared about the future of Finland so far. And I've been very impressed by what he said because the Lord has put in my heart, almost word for word, what Jouko's already said about the Canadian situation. Ja mä haluan niin kuin vähän lisätä siihen, mistä Jouko jo sanoi, koska hän niin kuin sanasta sanaan puhui niitä asioita, mistä Jumala on laittanut mun niin kuin sydämelle ja erityisesti siitä Karjalan tilanteesta. And as I was listening to Jouko, I was so impressed by the confirmation the Lord gives, because we had not spoken about this subject before. Ja mä olin todella niin kuin, vaikuttunut siitä, että kun mä kuuntelin Joukoa, koska me ei olla puhuttu keskenämme näistä asioista, ja niin kuin Joukon kautta Jumala niin kuin vahvisti sen, mitä hän on puhunut minulle. So that pretty much covers the identity of Finland. That's one topic. My next topic ja seuraava niin kuin asia is to do with the unique relationship Finland has with the Jews, the Jewish people and the nation of Israel. On sen kanssa, että Suomella on ihan erityinen niin kuin suhde juutalaisen kansan ja juutalaisten ja Israelin valtion välillä. And the third topic we'll be looking at the holy number of 3. Ja kolmas niin kuin tämmöinen asiakohta on, että me katsotaan niin kuin pyhää kolmoslukua tai pyhää lukua numero 3. And I'm sure for all of us here today, we would immediately think of the Trinity. Ja kaikki meistä varmasti ajattelee kolminaisuutta. We serve a triune God. Me palvellaan kolmi yhteistä Jumalaa. Father, Son and Holy Spirit. Isä, Poika ja Pyhä Henki. Sadly, certainly in the UK, surullista erityisesti Isossa Britanniassa. even with many of our churches, there is a gradual denial of the importance of looking at the entities of God, each being an individual thing. Surullista, että monetkin meidän seurakunnat on luopunut siitä, että ei enää katsota niin kuin, jumaluuden persoonia niin kuin erillisenä olentoina. So part of what I'll be bringing is just to give some encouragement for the church in Finland to not let go of the importance of worshiping God, as we have done this morning already in our praise, fully addressing Him as Father, Son and Spirit. Ja yksi on se, että mä haluan rohkaista, niin kuin, että Suomen kristikunta ei luopuisi palvoa niin kuin Jumalaa isänä, poikana ja pyhänä henkenä. What the Lord has really shown me is if we do that, for you here in Finland, for us back in the UK, Christians all over the world, if we just keep to worshipping Him fully in this way, then it says, I have a season for you. Niin se mitä Jumala on näyttänyt, että jos me ei luovuta tästä tällaisesta kokonaisesta ja kokonaisen Jumalan palvelemisesta, niin hänellä on erityinen ajanjakso meitä varten. And He's already shown ourselves back in the UK that this season is to do with the holy number of 3. Ja hän on näyttänyt, että ajanjakso on erityisesti niin kuin liittyy siihen pyhän numeron 3. And no matter what your circumstances are in life, ja sillä ei ole väliä, minkälaiset olosuhteet sulla on elämässä. The Lord's going to reveal His master plan for you in a series of 3 events. It'll be a continuous, perpetual cycle. Vaan Jumala tulee näyttämään sen, että mikä on hänen
tahtonsa ja tarkoituksensa ja hänen suunnitelman tehtävä sun elämässä. Ja se tulee sellaisen kolmen niin kuin, sellaisena niin kuin jatkuvana niin kuin, ketjuna, missä on niin kuin tämmöisiä kolmen tapahtuman ketjuja. Thank you. All right. Now, if it's okay by everybody, I would love to just give a little introduction of what led us to come to Finland. Ja jos se on kaikille ihan sopivaa, niin mä pikkasen esittelisin sitä, että miksi me ollaan täällä Suomessa. I'll try to do this as quickly as I can, but I don't want to waste time. But in itself, it's miraculous but the signposts that the Lord has given all the way through for our coming here today. Ja mä haluan tehdä sen hyvin nopeasti, enkä halua tuhlata siihen aikaa, mutta mä haluan käydä jotain läpi niitä semmoisia niin kuin tienviittoja, mitkä on niin kuin johtanut siihen, että me ollaan tänä päivänä täällä. I wouldn't necessarily boast as being a prophet. Mä en ylpeile normaalisti sillä, että mä olen profeetta. But I do recognize when God puts his anointing on any of us to accept that claim boldly and with happiness and joy. Mutta mä olen sitä mieltä, että kun Jumala laittaa jonkun voitelun meidän päällemme, niin meidän tulee ilolla ja rohkeasti hyväksyä se tehtävä häneltä. So when the Lord does choose to use me or communicate with me prophetically, ja kun Jumala niin kun päätti, että hän käyttää minua ja käyttää minua profeetallisesti kommunikoimaan hänen asioitaan. I have noticed that he has a special way of alerting myself. Ja mä oon huomannut, että hänellä on erityinen tapa, millä hän niin kun, herättää minun huomioni. And it comes as a blinding, usually one word message. Ja yleensä se on semmoinen yhden sanan niin kuin viesti tai sanoma. And it's like a forehead banner. Ja se on ihan niin kuin semmoinen niin kuin otsanauha. And it will carry one word, which I have to then search diligently to find out what it is. But other times I know instantly what it is. It depends. Ja siihen otsanauhaan on kirjoitettu joku tietty sana ja joskus mun täytyy etsiä todella niin kuin tarkkaavaisesti ja kuuliaisesti sitä, että mitä se tarkoittaa. Taas toisinaan mä heti saman tien ymmärrän, että mitä se sana tarkoittaa. One of those one-word messages was for Finland. One word. A picture. My banner was like a brick wall. Build. Ja yksi tällainen erityisesti Suomelle tullut oli niin kuin tiiliseinä ja siinä luki että rakenna. Instantly I knew that the Lord was saying, Theo, go to Finland. With Finland, you together are going to build up something. Ja heti mä tajusin, että Theo, mene Suomeen ja yhdessä te tulette rakentamaan jotakin. So at this moment I just need to reach my bag here. Thank you, Tracey. Oh, lovely, thank you. Right. I'm going to do some building. Mä rakennan jotakin. I've got bits and pieces to put together. Paloja täällä. And I will try and do this whilst I'm talking as well. So ja mä teen sitä myös samaan aikaan, kun mä puhun. Look, Jouko, I even put a tie in. Mulla on jopa ravatsi täällä. I forgot to put it on. Mä unohdin laittaa sen päälle. Oh, there's another bit there. I hope it's not broken. Toivottavasti se ei ole mennyt hajalle. Right. So hopefully when I'm speaking, I'll assemble this and you'll see what it's all about. Niin samaan aikaan kun mä puhun, niin mä myös rakennan tätä, että te näette mikä se on. Yeah. Okay. Right back to my childhood. Palataksemme minun lapsuuteni. I had a fascination in orientation, and knowing where I am in the world. So if I walk out in the country into the forests, that to
be confident of where I'm going, knowing my bearing, using the sun, using the things in nature to take me on a path which will bring me back home, to know where I am in the world, but to explore and to discover as well. Jo lapsuudessa mulla oli niinku semmoinen sydämen halu siitä, että mä osaan suunnistaa ja osaan niinku asettaa itseni sille paikalle, missä mä esimerkiksi metsässä olin, että mä tiesin, että mistä löytyy se tie katsoen auringosta ja muusta, mitä kautta mä pystyn palaamaan takaisin kotiin. Mutta mulla oli myös hyvin suuri halu niin kun tehdä löytöretkiä ja niin kun löytää uusia asioita. I was interested in map reading, navigation. Ja mä olin kiinnostunut kartaluvusta ja navigoinnista. First learnt through hiking through our mountains and hills in Britain. Ja mä opiskelin sitä ja opin sitä sillä tavalla, kun mä kävelin niillä vuorilla ja mäillä ja kukkuloilla Britanniassa. And then, a little bit later in life, I took on, the Lord was wonderful. He gave me the opportunity to pursue one interest I had dreamt about my whole life. Ja sitten myöhemmin elämässä niin Jumala oli uskollinen ja antoi mulle mahdollisuuden niin kuin tavoitella sitä niin kuin unelmaa, joka mulla oli ollut lapsuudesta asti. And that was to learn how to fly. Ja se oli se, että oppisin lentämään. So, on my 40th birthday, I had gathered enough birthday present money. Ja 40. syntymäpäivänä niin mulla oli riittävästi rahaa. To start flying. Alkaa lentää. And the one thing that really I so much was so impassioned over was part of any pilot's learning to fly. You have to be a good navigator as well. Ja mulla oli semmoinen palava halu ja se pitäisi olla jokaisella pilotilla, joka haluaa lentää, on olla todella hyvä navigoija. It's a very important part of a pilot's training. Se on erittäin tärkeä osa tämmöisen pilotin koulutusta. Unfortunately, my prop, it was supposed to make a triangle, but it's broken. I have a piece which I need some glue to fix it, but it was going to form a triangle because I was going to use it right at the end to demonstrate something completely different. I was just going to point out that one of the oh dear. Want me to help you? No, it's okay. We'll manage. Thank you, Tracey. All right. Ja mun varusteista, jotka nyt on ikävä kyllä mennyt rikki, niin niistä piti tulla kolmio, jolloin mun piti niin kuin näyttää teille jotain tässä lopussa. One of the things that pilots are given the task of when we're learning is to fly to 3 points, starting from the home base, which will be your airfield you take off from. Ja yksi semmoinen tehtävä, mikä meille annettiin tässä lentokoulutuksessa, oli se, että meidän piti osata lentää kolmio. Ja se aloituskohta oli se meidän kotilentokenttä. Yes. And the second one will be a waypoint. It could be to another location. Let's say it's Tallinn in Estonia. Ja seuraava niin kuin tämmöinen kohde oli joku tietty kohta, sanotaan nyt vaikka Tallinna. And this one could be, say, Turku back in Finland. Ja tämä kolmas kohta oli sitten Turku. And then a return to Helsinki. Ja sieltä mä palaisin Helsinkiin, joka oli se mun kotilentokenttä. It's a triangular pattern exercise which all pilots have to do and practice over and over again. And the system of navigation that they learn is called triangulation. Ja se oli tällainen kolmioharjoitus, jota piti toistaa ja toistaa. Ja navigoinnissa on tällainen niin kuin, yksi tapa navigoida on tämmöinen kuin kolmiomittaus. Yes. So I got interested in the mathematics and the plotting on a map. You have to plot using pens and protractors, everything to do with your flight plan. Ja mun täytyy niin kuin reitittää se mun reittini. Se tehdään kartalla ja
Ja siitä mitataan ne reitit ja lasketaan niiden kulmat. All done before you take off from your airfield. All the planning. Ja kaikki tämä alkusuunnittelu pitää tehdä ennen kuin sä nouset lentokentältä, niin kuin ilmaan. So that's what I did when I was about 40. And it just took me another level in my love for the intellect of map reading and navigation. Ja kaikki tämä tapahtui silloin, kun mä olin 40 vuotta, ja se nosti mut aivan toiselle tasolle niin kuin siinä navigoimisessa ja kartaluvussa. And when I gave it up completely, my money ran out. Flying is expensive. Ja sit mun täytyi luopua siitä, koska mun rahat loppu, koska lentäminen on kallista. And many years went past. Ja monta vuotta meni eteenpäin siitä. Until just a few years ago. Kunnes muutama vuosi sitten. I moved from London when I got married to Manchester. Mä muutin Lontoosta, jossa mä menin naimisiin, ja Manchesteriin. In London I was a music teacher for 30 years. A music teacher. 30 vuotta mä olin Lontoossa musiikinopettajana. When I moved to Manchester, ja kun mä muutin Manchesteriin, I tried so hard to get a job as a music teacher. Mä yritin löytää musiikinopettajana töitä. And there were no posts open at that particular time. Mut siellä ei ollut minkäänlaista paikkaa musiikkiopettajalle. But a friend said, why don't you join my taxi company? We could do with taxi drivers right now. Mutta mun ystävä sanoi, että tuu mukaan mun taksifirmaan, että me voidaan ajaa taksia yhdessä. I had no idea of the Manchester area and the northwest of England. No idea of the geography. It was a strange place to me. Ja mä en tiennyt Manchesterista yhtään mitään, enkä siitä northwest. Luoteis englannista. Thank you. Tricky one. All right. Okay. But the point being, I had to learn very quickly the environment. I was supposed to be taking passengers from A to B at a moment's notice, and I had to know how to go from one place to another. Mutta mun täytyy todella äkkiä oppia se ja orientoitua siihen alueeseen, mistä mä hain niitä matkustajia, että mä pystyin viemään sen matkustajan paikasta A paikkaan B. So I learned very quickly the geography of the whole area. Ja mä opin tosi nopeasti koko sen alueen niin kuin maantieteelliset kohdat. And over the years, I was really happy to learn so much about this new area of which I knew very little about. Ja mä olin todella iloinen siitä ja vuosien varrella mä opin paljon siitä alueesta, mistä mä en tiennyt yhtään mitään. So I started to plot on the map with exact coordinates like I had learnt in my flying. Ja mä aloin kartoittaa sieltä kartalta niitä tarkkoja koordinaatteja, minkä mä olin oppinut siinä lentokoulutuksessa. Places of interest, mainly historic places of interest. Ja ne oli yleensä tällaisia historiallisia merkittäviä niin kuin paikkoja. And something happened, like a light bulb experience. Ja jotain tapahtui niin kuin lamppu olisi syttynyt. That with the information I could gathering, if I could only find a way of bringing it all together. Ja mun piti vaan löytää niin kuin tuoda koko se tieto niin kuin yhteen. As an accessory, an add-on for GPSs. Ja tavallaan lisätä sen siihen GPS-systeemiin. To give like a history lesson when people are driving on motorways of the places they're passing. Ja mä annoin niin kuin tällaista niin kuin historiaa opetusta niille ihmisille, kun mä ajoin niitä tai vein niitä matkustajia teitä pitkin. It was like a little project of mine. I would write all the coordinates, list them, big database. Ja se oli mun niin kuin projekti, että mä kirjoitin ne kaikki koordinaatit niin kuin sellaiselle pitkälle listalle.
And so I thought one day maybe perhaps I could make a business out of this with some help. Niin sitten mä ajattelin, että ehkä mä pystyn tekemään tästä niin kuin jopa kaupallista. I was interested in all the technology side of things and the orientation. Ja mä olin kiinnostunut kaikesta siitä, mikä liittyy kartoittamiseen ja navigoimiseen siitä teknisestä puolesta. But then what happened was I started to get less taxi work. My boss gave me less jobs. Mutta sitten tapahtui se, että mä sain vähemmän ja vähemmän aina niitä taksivuoroja. And I found myself going back home and spending more time with my family. Ja mä huomasin, että mä olin enemmän kotona ja vietin enemmän aikaa perheen kanssa. And Tracey and Maureen, my wife, were meeting for prayer. Ja Tracey ja minun vaimoni niin kuin tapasi yhdessä ja rukoili yhdessä. So I joined them Ja because I had the time to come in with their prayer group. Ja mulla oli nyt enemmän aikaa tulla heidän niin kuin rukousryhmäänsä. Yeah. But this is, for me, the most remarkable thing. And please don't think that I'm wasting any time saying this because it's pointing in the direction of God and Jesus Christ. Ja mulle tämä asia on hyvin tärkeä ja älkää epäilkö, että mä nyt hukkaisin aikaa, vaan tämä tulee osoittamaan niin kuin suoraan niin kuin Jeesuksen. I asked Tracey and Maureen to pray over this project. I wanted to know whether it was really of God that we should do this. Mä pyysin Traceyä rukoilemaan tämän projektin puolesta, että hän rukoilisi, että onko tämä todella Jumalasta. And through that prayer, I felt that the Lord was saying, no, Theo, put it down for now. Ja mä koin, että, No more. Yes, Jumala just sanoi, for now. että laita se nyt sivuun, mutta täksi ajaksi. And from that I took it that maybe one day it may come round again, I might return to it. But I was very content to do as the Lord had said, just put it down for now. Mutta mä halusin todella tehdä niin kuin Herran tahdon siinä ja halusin laittaa sen pois, mutta sydämessäni koin, että saattaa olla, että palaan siihen jonain päivänä. And then we continued with the prayer. I was able to join Maureen and Tracey every time. Ja sitten me jatkoimme rukousta ja mulla oli mahdollisuus olla Traceyn ja Every week we prayed. Maureen. Sorry. Eli mulla oli Maureen, yes. paljon parempi mahdollisuus olla Maureenin ja Traceyn kanssa näissä rukoustapahtumissa, niin kuin siis rukouspiirissä joka viikko. And we got to Easter 2015. Ja tuli pääsiäinen 2015. And my wife brought back an Easter cross from the church service. Ja mun vaimoni toi tämmöisen niin kuin pääsiäisristin siitä pääsiäisjumalanpalveluksesta. And she placed it right in the window of our front room, right on the glass window. Ja hän laittoi sinne meidän etuikkunaan sen ristin, ihan meidän niin kuin olohuoneeseen. The same room where we met regularly to pray with Tracey. Ja se oli juuri se sama huone, missä me niin kuin säännöllisesti kokoonnumme Traceyn kanssa rukoilemaan. And each morning I'd come downstairs to get ready for work, and I'd look at that cross, and it inspired me to pray. Ja joka aamu, kun mä tulin alas valmistautuessani lähtemään töihin, niin kun mä näin sen ristin siinä, niin se innosti minua rukoilemaan. And this is where it's so... Anteeksi, käänny enempi mikkiin. Nyt saat vähän sivuttain se, että on suora mikki. Se oikein kuuluu. Joo. And so, as I prayed towards the cross, I imagined a line from where I was standing, going straight to the cross, through the cross and beyond. And I asked the question to myself, I wonder where that line would lead to. Okay, it's going to the cross here, but beyond the cross, where is it going? Ja kun mä rukoilin, niin mä kuvittelin, että sen ristin läpi kulkee semmoinen linja. Ja mä mietin mielessäni, että mihin se linja johtaa. Se johtaa siihen ristille, mutta se johtaa siitä eteenpäin, mihin se johtaa. And so I wondered, and I checked on Google Earth, and I plotted a line once again. Ja Google Earthistä mä kartoitin sen, että mihin se linja menee siitä eteenpäin. And that line went directly to Jerusalem.
Ja tämä linja meni suoraan Jerusalemiin. Absolutely. Aivan niin kuin täysin suoraan Jerusalemiin. I haven't got time to say it. What I would say is, if anything interests you today and you would like to learn more, I'm going to leave some papers on the table there of my website, and after today's session, please follow up anything that you'd like to learn more. Ja jos jotakuta kiinnostaa oppia näistä asioista lisää, niin mä jätän tonne mun web-osoitteen ja sieltä saa lisätietoa. So I'm leaving a whole lot out now, but I wanted to know the distance from my home to Jerusalem. How many miles? Ja mä halusin tietää, että mikä on se välimatka minun kodistani Jerusalemiin, montako mailia. And I wondered whether it was appropriate to our time date at that time, 2015. Ja mä mietin, että olisiko se 2000, tämä meidän aika 2015. But it wasn't. It was 2,200 miles. Ja se ei ollut, vaan se oli 2200 mailia. I can't think what that is in kilometers, but I was working on miles. Mut mä en voi sanoa, mitä se oli kilometreissä, kun mä lasken kaikki vielä maileissa. So 2,200 didn't match the period we were in at that time, 2015. It was no match. Ja 2200 ei ollut sama kuin se 2015, se vuosi, missä me olimme silloin. So I asked the Lord further. Ja mä kysyin siitä niin kuin Herralta eteenpäin. Where else, anywhere in the world, would there be a line of 2015 or around about a time period in number of miles? Is it any place? Että missä on se, jossa se välimatka on se 2015 mailia? And the Lord answered, he said, turn on your computer. And I did, laptop. Ja Herra sanoi, että laita tietokone käyntiin, ja mä käynnistin mun kannettavan. And it was just there right in front of my face, a Scandinavian website. Ja siinä se oli Skandinavian web-sivu. Called Time and Date. Ja sen nimi oli aika ja päiväys. And it gave me a plot based on NASA's own scientific measurement. A plot. Ja se antoi mulle pisteen, joka on niin kuin NASAn astronomisen mittauksen mukainen. From Helsinki in Finland. Helsingistä, Suomesta. To Jerusalem. Jerusalemiin. 2017 miles. I know you think in kilometers here, but in my measurements of distance, looking at miles, 2017 miles from where we are today to the heart of Jerusalem. Niin se oli 2017 mailia Helsingistä Jerusalemiin. Eli juuri siitä paikasta, missä me olemme nyt, niin Jerusalem on 2017 mailia. And the Lord said, that's the closest you get. Ja Herra sanoi, että tämä on lähin, minkä sä voit löytää. Today, December 2015 to 2017, I'm giving you roughly just under 2 years to prepare. Ja Herra sanoi, että tästä vuodesta 2015 vuoteen 2017 mä annan sulle noin 2 vuotta aikaa valmistautua. And in that one moment, that was my direction from God to start looking at Finland. And as Jouko explained earlier on, we had email exchanges, and it felt good. It felt as if it was all part of God's destiny for us to be here. Ja siitä lähtien mä haluan katsoa niin kuin kohti Suomea, ja sitten me alettiin viestittelemään netin kautta Joukon kanssa, ja siitä alkoi se, niin kuin se päämäärä selkeytyä. Right, I'm just conscious of time. Right, Finland's identity. Ja nyt mennään siihen Suomen identiteettiin. I've already said, please follow up anything that I skip over rather quickly here by looking at the website. Ja kaikki, minkä mä hyppään yli, niin se löytyy mun sieltä nettisivulta. Yeah, I've been interested for a few years now over anything that's written about the lost 10 tribes of Israel. Ja mua on aina kiinnostanut se, että nyt jo muutaman vuoden, että
mitä kirjoitetaan näistä 10 kadonneesta heimosta. Where all of us, well most of us anyway, can identify our roots back to one of the tribes of Israel. Monet meistä pystyy jäljittämään juurensa johonkin näistä kadonneista heimoista. For instance, the tribe of Dan for Denmark. Ja Daani on niin kuin Tanska. And sovereign Britain, the royal family, associate Judah. Ja tämä niin kuin Britannian kuningashuone on niin kuin, liittyy niin kuin Juudaan. And I was very interested to see that, I didn't know this, that it's in your coat of arms too, so there's a link there between Britain and Finland. Hallelujah. Ja mä en sitä tiennyt, mutta teidän vaakunassa on selkeä linkki Britanniaan. The British Commonwealth, all that colonization that Britain did, some associate that with the tribe of Ephraim because it's to do with many nations. Ja brittiläinen maailmanvalta silloin, kun oli siirtomaavallan aika, niin se erityisesti niin kuin luettiin kuuluvaksi Efraimiin, koska se koostui monista kansoista. USA, many people say that it's more associated with the tribe of Manasseh. Ja USAta sanotaan, että se liittyy Manassen heimoon. I know a lot of you know this, but I'm just saying it anyway. Let's get to Finland now. Moni teistä tietääkin jo nämä asiat, mutta mä sanoin nämä kumminkin. Mutta mennään nyt Suomeen. The tribe of Issachar. Mennään Isaskarin heimoon. And I was fascinated to find that there was a prophecy for Finland which goes right back into the first book of the Bible in Genesis 49. Ja musta oli valtava löytää tämä ensimmäinen Mooses 49 oleva profeetia. Where Issachar is likened to being an ass or a donkey that is crouching in very pleasant land. I'm sure you know this story. Jossa on Isaskar, tai siellä puhutaan Isaskarista aasina, joka niin kuin istuu hyvin niin kuin tämmöisessä hedelmällisessä maassa. With two burdens either side. Ja hänellä on niin kuin 2 taakkaa molemmilla puolillaan. In some versions it says sheepfolds. Joku puhuu tämmöisistä niin kuin lammastarhoista, joku käännös. So whether it's a burden or a sheepfold, it amounts to the same thing because here's one ass crouching down, a hard-working animal who's happy to toil, to work the land. Ja oli se sitten taakka tai tämmöinen lammastarha, niin tässä on kumminkin aasi, joka on eläin, joka tekee raskasta työtä ja iloisesti tekee ja kantaa näitä taakkoja. And the burdens of the sheepfolds are bigger. A sheepfold suggests many sheep. And so that could be looking, in modern day terms of Finland, looking at Russia. Ja how many more is the population of Russia to small Finland of just 5.5 million? Ja tämä iso lammastarha voi myös viitata niin kuin nykypäivän Venäjään, kuinka paljon suurempi on Venäjän väkiluku verrattuna 5 miljoonaiseen Suomeen. And on the other side, that could be the whole of Western Europe. Ja sitten taas tällä toisella puolella on koko läntinen Eurooppa. Or in times of conflict, recent conflict, looking at the Second World War, Germany. Tai sitten jos katsotaan tätä toisen maailmansodan konfliktia, niin siellä oli Saksa. On one side, Russia on the other side. Saksa toisella puolella, Venäjä toisella puolella. Even further back in your history, from 200 years or so, Sweden and Russia. You know, it's. Ja 200 vuotta taaksepäin siitä, niin oli Ruotsi ja Venäjä. Depending on which time of your history. Ja katsotaan mitä aikaa tahansa meidän historiasta. So, I really thank the Lord for that revelation. You know, how well it's established in general theoretical understanding. I'm happy to seize it and take it anyway as a prophecy for Finland. Ja mulla on se ilmestys, ja mä otin sen sillä tavalla, että se on selkeä profetia niin kuin Suomen kanssa. A recognition of your identity. Ja semmoinen niin kuin meidän identiteetin tunnustus. And the many blessings for Issachar. Ja Isaskarille on monia
erilaisia siunauksia historian varrella. But then I also found there's a connection with Job, one of the biggest, fattest books in the Old Testament. But Job, he too could possibly be one of your ancestors. Ja sitten mä löysin myös tämmöisen linkin Jobiin, joka on yksi paksuimpia kirjoja Raamatusta, ja todennäköisesti Jobi on myös teidän jälkeläisenne. So, Esi. yeah. I haven't accounted for time fully here, and I'm going to close right now. I know I've got another 2 possible subjects to cover here. I'm going to think very carefully how I'm going to do that if I'm given time later, and something else has to happen right now, so I'm going to close. But one thing the Lord said to me for each topic that you mentioned about, and He gave this to me just before I came here, as I was starting out to get onto the plane. Ja nyt mun täytyy päättää, kun mun täytyy hyvin tarkasti miettiä, että mä saan nämä kaikki asiat kerrottua, mitä mä kerron. Ja Jumala niin kuin sanoi mulle ihan selkeästi näistä kaikista 3 asiasta, kun mä olin lentokoneessa. He's going to give a word of prophecy for each topic that I would introduce. Että hän antaa niin kuin profetian sana jokaisesta näistä niin kuin asiakokonaisuudesta, josta mä tulen niin kuin puhumaan. The meaning of Issachar means there is a reward. Ja Isaskar tarkoittaa, että on olemassa palkinto tai palkki. And Job, who I also mentioned, many of you are familiar with the term of Job's double blessing. Ja Jobissa on tämä kaksinkertainen siunaus. After all his misfortune, God gave him a restart after the whirlwind revelation. He had a restart and he built on that, and he just went from strength to strength. Ja kaiken sen epäonnen jälkeen niin Jobi sai aloittaa uudestaan ja hän pystyi rakentamaan sen päälle ja hän meni voimasta voimaan. Now I really am finishing here for now. So the Lord's prophecy for Finland. Ja nyt mä päätän tämän aihekokonaisuuden, mutta Jumalan profetia Suomelle. To finish this first topic, it's already written there in His Word, and every Christian, every believer has that expectancy and sure knowledge of having a reward in heaven. On se, ja joka ikisellä kristityllä pitäisi olla tämä ajatus, että meillä on palkkiomme taivaassa. But the Lord's word to you as a nation as Finland is there are just a very few nations at the moment in this world. Mutta Jumalan sana teille niin kuin Suomen kansana on se, että on hyvin vähän semmoisia niin kuin kansoja tällä hetkellä maailmassa. That He has in His eye a plan for. Johon Jumala on todella kääntänyt kasvonsa ja jolla niin kuin Jumalalla on erityinen suunnitelma. As well as the eternal reward, there's going to be a tremendous reward for Finland in our generation, your generation, this time, now. Ja on oleva niin kuin todella suuri palkkio, niin kuin ei pelkästään siellä taivaassa, vaan Suomelle jo tässä ajassa, tälle sukupolvelle ja tulevalle sukupolvelle. And I was rejoicing when Jouko was talking about the Karelian. Ja mä iloitsin siitä, kun Jouko puhuu Karjalasta. The Finland side and the Russian side, but they should have never been separated. That was not God's intention. It's going to be reunited. And He's given me that word, and He's given it to me powerfully. And we proclaim it to this day. It's a declaration. Karelia will be all for Finland. Amen. Että Karjala ei olisi pitänyt koskaan niin kuin erottaa Venäjän ja Suomen välille. Ja Jumala on ihan selkeästi näyttänyt ja antanut minulle sanan siitä, että Jumala tulee antamaan ehyen Karjalan. Tai siis Karjala tullaan palauttamaan takaisin. And so that's just one part of your double blessing, the double blessing of Job, one of your ancestors of this country. And just one part. Ja se on vain yksi osa tästä kaksinkertaisesta Jobin siunauksesta, joka oli yksi teidän esi-isinne. And just one part of the full meaning of Issachar's name of there is a reward for this generation and a reward in heaven. You are blessed, Finland. Ja se on vain yksi osa sitä palkintoa
joka liittyy siihen Isaskarin nimeen, joka tarkoittaa, että teillä on palkinto. Palkinto taivaassa ja palkinto täällä. So I conclude that first topic. As for the other two, they'll be worked in, I'm sure, as the day goes through. That's it for now. So thank you very much, everybody. Ja tämä oli nyt ensimmäinen topikki, ja ehkä tähän vielä palataan tämän päivän aikana, mutta mä kiitän teitä. Thank you. Kiitoksia. Thank you, Theo, for the message. Thank you. Onko kaikilla tämä muuten ohjelma? Jos ei ole, niin tuolla pöydällä on. Ja nyt sen ohjelman mukaan olisi vuorossa tauko. Tuossa on 2 ravintolaa, jos haluatte mennä syömään tai kahville. Kuparillyhti ja Kiinalainen ravintola ostoskeskuksessa. Tuonne päin kun menee. Mutta mä voisin vielä ennen kuin mennään tauolle, niin sanoa yhden asian. Tiedättekö, niin mitä Marsalkka Mannerheim on sanonut Isaskarin pojista? Kuka tietää? Sinä tiedät, mutta muut ei tiedä. Mannerheim, siellä tiedetään, Mannerheim kuulemma on sanonut jossain vaiheessa Suomen armeijan sotilaille käyttäen puhuttelua, te omista sotilaistaan, te Isaskarin pojat. Ja näin väitetään, että on mielenkiintoinen juttu. Ja now I have something to tell you. Do you know Marshall Mannerheim? Yes, indeed. Yes. Yes, I've been studying. And there is something extraordinary. They say, I have read, that in some instance, Marshall Mannerheim has said to his soldiers, speaking like this, you, the sons of Issachar. Yes. Yeah. Have you heard about this? So Mannerheim said so. I was just to spill out into that, but I was conscious of time, and I knew that I would have another chance. Good, you know, yeah, but, in the evening or whatever. Sons of Issachar, yes, it's in 1 Chronicles. Oh, that's amazing. And what is really amazing is that they were able to look at the stars. Tulkki, tuletko kääntämään saman tien mitä hän sanoi? Tai sano nopeasti. Say shortly what you have in heart. Very shortly, I'm all excited now. I can't let this one go. Sons of Issachar, yes, it's Isaskarin pojat. from 1 Chronicles, and you were just sharing to me also. So I was getting it one ear from my friend here and one ear from Jouko. What about the sons of Issachar? Talk about the sons of Issachar. Yes. Kuuntelin, kun Jouko puhuu Isaskarin pojista. They were wise men. Ne oli erittäin viisaita miehiä. They were led by what God wanted for the nation of Israel by studying the stars. He tiesivät, mitä Jumala halusi Israelin kansalta, mutta he myös opiskelivat niin kuin tähtiä. Moses made reference to them as being a people who stayed at home in their tents. Ja Mooses viittasi heihin, että ne oli ne ihmiset, jotka olivat heidän teltoissaan. Pysyivät teltoissaan. Why were they doing that? Because they were studying. They were studying. He pysyivät teltoissaan, koska he opiskelivat ja opiskelivat. When I read that, I thought, well, I'm sure why Finland is so clever. Ja siksi Suomi on niin fiksu. In its academic subjects. Tämmöisissä akateemisissa asioissa. In technologies, Nokia phones. Teknologiassa, Nokian. Yeah. You are a nation of you really follow mathematics and the sciences, IT, technology. These are very important areas. Kansakunta, joka todella seuraatte matematiikkaa, kaikkia ATK-asioita ja tekniikkaa. And you are leaders in the world. Now, sons of Issachar were wise. They had the intellectual knowledge to know many things, and they were used by God in very special ways. Ja te olette niin kuin johtajia, johtavassa asemassa näissä monissa asioissa, ja te olette todella niin kuin viisautta, ja Isaskarin pojat oli tämmöisiä, heille oli annettu niin kuin jumalallista viisautta johtaa. Do you know something? I share this with you because it's not a popular, it's not talked about. It's very hard to find this. But the Lord put in my spirit
Tästä ei kovin paljon puhuta, mutta Jumala on laittanut mun henkeeni. An idea to think and meditate on whether the Magi who visited Christ at his birth Että oliko nämä tietäjät, jotka siis vieraili Kristuksen luona silloin, kun hän syntyi. what we call the wise men. Nämä, joita me kutsutaan viisaiksi miehiksi. And I couldn't find anything to support this theory at all. Ja mulla ei ole mitään, mikä tukisi sitä teoriaa. And there's good reason why they should be, because the Assyrians, about 700 years before Christ, the Assyrians took away many of those tribes, including Issachar, to modern-day Iran. Ja Assyriahan vei nämä 10 sukukuntaa, muun muassa isaskarilaiset, niin nykyisen ajan Iraniin. So in the well-known Christmas story, when we hear of the wise men coming from the east, there's every probability that they were descendants of the sons of Issachar. Ja kun me kuullaan näistä viisaista idänmiehistä, niin ne ehkä oli näitä isaskarilaisten jälkeläisiä. I've searched everywhere and I have not been able to find any evidence for that until, again, just about 2 days before coming here, there's a book called The Lost Tribes of Israel found in big capital letters, and I can't recall the author, but that's the name of the book, and there's a whole chapter on just that very thing. Ja mä en löytänyt tästä minkäänlaisia todisteita, kunnes 2 päivää ennen tänne tuloa mä löysin semmoisen kirjan, jossa sanotaan, että kadonneet sukukunnat ovat löytyneet, ja siinä oli kokonainen luku liittyen tähän asiaan. I knew nothing of that at all. I felt it was partly revealed. I haven't read that article yet. I'm looking forward to reading it. And there's more and more and more and more. It's really a fascinating history you have, and you should be proud of it. And you should be proud that God's identifying you as a nation through all these old Bible. Ja teidän tulisi olla ylpeä siitä teidän historiasta, ja Jumala tulee niin kuin enemmän paljastamaan niitä asioita teille. Thank you. Okay, thank you. Korjaten puhuu. Kävi